No niin, ja mitenkäs sulle? Olisiko Uganda nyt oikea maa? Koska vilja on siellä nyt ihan valmista leikattavaksi. Onko sulla halu kertoa ilosanomaa? No näetkö siihen vaivaa myös? No nyt pääsis näkemään vaivaa, nimittäin mennään kauas. Ja sitten kun päästään kauas, niin mennään vieläkin kauemmaksi ja sitten saavutetaan niitä, joita ei ole vielä saavutettu. No oletko siihen tutustunut, että voisit olla mukana perustamassa seurakuntaa? Ja vielä Eikös? kahtakin. Ja vielä kahtakin. Ja nekin Ugandaan. Kyllä. Jos sanoit kyllä, niin kuuntele lisää. Ja tuosta me katsotaan sitten matkareittiä. Ensin mennään siis kauas Kampalaan. Ja Kampalassa ollaan muutama päivä katsomassa siellä paikallista seurakuntatoimintaa. Ja siellä meillä on 2 piispaa, jotka meitä opastavat. Ja sitten lähdetään sitä seurakuntaa katsomaan, että mitä siellä löytyisi niitä saavuttamattomia tuolla Karamojassa tosi kaukana. Ja sinne kestää sitten paljon paljon hikeä ja kyyneleitä ja mitä muutakin voisi sanoa sitten. Ja kyllä sitten mennään ihan samaa työtä tekemään tuonne Kyekekvaan ja taas ollaan 3 päivää siellä mission matkalla ja perustetaan taas seurakuntaa. Ja sitten se homma olikin jo siinä ja palataan Kampalaan ja kotiin ja ollaan onnellisia siitä, mitä tapahtuu. Ihan näin nopeasti se ei ehkä kuitenkaan käy, mutta siinäpä se oli käyty lyhyesti läpi tuo matkareitti. Yhteistyöhän meillä on Mupeden Community Churchin kanssa ja sieltä erityisesti piispa John Magaban ja hänen ihanan vaimonsa Nastan kanssa ja heidän poikansa nuorisopastori Jordanin kanssa. Kyllä. No, mitäs me päästään siellä sitten oikein tekemään? Mitä siellä tehdään? No siellähän tehdään vaikka mitä. Siellä on erikokoisia missiotapahtumia. Me päästään vierailemaan radioasemalle. Pääkaupungin palvelutyöhön saadaan tutustua, saadaan jakaa ruokaa ja vaatteita ja on kouluvierailuita, on seurakuntavierailuita, naisten kokouksia, pastorin ja vastuunkantajien konferensseja. Ja kyllä mä sanoisin, että siellä on rutkasti ylistystä ja rukouskävelyä. Ja tässäpä on kuva siitä, miten ugandalaiset ylistää. Tuolit siellä nousee, kun ei ole välttämättä jotain lippua tai muuta, mitä pyöritetään, niin sitten voi vähän tuolia heilutella. Eli paljon hienoja ja yllättäviä asioita tapahtuu. Ja erityisesti, mikä mahtavinta, me saadaan siellä todella iloita useista uskoon tulleista. Kyllä. Ja nyt on aika lähteä. Sinutkin mukaan. Juuri sinut. Me halutaan meidän tiimiin. Tule tekemään se osuus, joka Jumala on sun sydämellesi antanut. Ja paljon uutta tapahtuu. Lahjoilla saa nyt palvella. Ja niin paljon kuin ikinä ehtii. Äsken kuulit vähän, mitä kaikkea siellä pääsee tekemään. Ja odotetaan sitä, että nähdään sinut tiimissä. Nimittäin nyt on aika ilmoittautua. Mutta ihan viimeistään sitten toukokuun lopussa. Nimittäin aika paljon täytyy tapahtua, että pääset mukaan. Nimittäin pitäisi löytää se lentolippu jostakin ja passi ja viisumi ja muutama rokotuskin ja vähän vakuutuksia ja se 2 000 euron budjetti suunnilleen ja kosolti sitten iloisesti uskossa kulkemista ja sen odottamista, että Jumala tekee niitä asioita, mutta meidän pitää lähteä liikkeelle. Tässä se idea tuli, mutta eli se vaan mitä muuta. Ehdottomasti rukoile, rukoile ja rukoile. Ja sitten kun tiedät, oot Herralta saanut sen varmuuden, tai on edes pienikin kipinä, niin kysy meiltä, ota meihin yhteyttä. Ja yksi konsti on nettisivujen kautta gospelkaroset.fi. Eli kun me ollaan Karosia sukunimi, niin me ollaan gospelkaroset.fi. Ja sieltä rukouspyyntökohdasta pystyy kirjoittamaan. Tai sitten voit ottaa yhteyttä minun Facebookin kautta tai sitten numerosta 040 933 3737. Me todella odotetaan, että jännityksellä, että ketä Jumala valitsee meidän matkakumppaneiksemme, meidän kanssa samaan tiimiin. Ja kyllä tämä on ihan erikoinen tapahtuma. Ei meilläkään koskaan tämmöistä iloa ollut, että joku tekee töitä niin kuin siellä ensin ja me päästään sitten leikkaamaan ja katsomaan, kuinka seurakuntia perustetaan ja saadaan olla mukana siinä, kun tulee uudesti syntyneitä taivaan valtakuntaa. Ja nythän se on niin, että heinäkuussa sitten lähdetään 5. päivä ja tullaan takaisin 24. päivä ja sitä vaan nyt rukoillaan, että se tuli syttyy sun sydämessäsi ja sä kuulet sen kutsun, minkä Jumala on sinulle antanut ennen aikojen alkua sanonut, että menkää kaikkeen maailmaan ja
Kertokaa se evankeliumi ja sitten kastetaan. Ja sitten lähtee se elämä ihan uusille urille. Tullaan uuteen uskoon tässä hommassa, kun nähdään, että Jeesus on oikeasti olemassa. Sitä me lähdetään tekemään. Ja Eliseva, rukousta vielä. Ilman muuta. Rakas taivaallinen Isä, me kiitetään siitä, että sinä avaat niiden ihmisten sydämiä, kenet sinä olet valinnut. Ja sinä niin kuin ruokit oikein niitä ihmisiä, että hei, nyt on aika. Ja jos ei pääse lähtemään, niin sinä myös ruokit siinä, että ei, kun sinä voit rukoilla tämän asian puolesta. Kyllä. Tai Joo. jos sinulla on mahdollisuus, niin lahjoittaa varoja tähän. Tai niitä mitä kameroita ja niin kännyköitä siellä kaivattiin, läppäreitä. Herra, kiitos, että on niin monenlaista apua, miten me voidaan auttaa heitä ja ohjaa sinä meitä jokaista ja anna meidän oikein kuunnella vain sinun ääntäsi ja tehdä sinun tahtosi mukaisesti. Totisesti. Aamen. Aamen. Tule mukaan.